Helsingin Sanomat kertoi tällä viikolla, että suomalainen tekoäly käsikirjoitti elokuvan. Kyseessä on Ylen projekti, jossa tekoälyä valmennettiin kirjoitustyöhön syöttämällä sille katsotuimpien suomalaisten elokuvien käsikirjoitukset. Luokkakokous 1 ja luokkakokous 2 elokuvien syöttämisen jälkeen tekoäly kanteli kohtelustaan Euroopan ihmisoikeustuomioistuimeen. Luokkakokouselokuvien lisäksi tekoälylle syötettiin myös Aku Louhimiehen Tuntematon sotilas. Tekoälyn elokuvan avausrepliikki kuuluukin, mennäänpäs mokoman MeToon yli, että heilahtaa. Todellisuudessa tekoäly kirjoitti siis Hesarin mukaan sekavan elokuvan, jossa on kyse jonkinlaisesta surrealistisesta ryyppytarinasta, jonka pääosassa on kaksi kaverusta. Tekoälyn ensimmäinen käsikirjoitus on siis Tervo ja Halme, tosisuomalaisuutta etsimässä The Movie.